Lähdetään ostoreissulle. Mitä? Kaikki muukki on tehnyt kaikki autonostovideoita, niin tehdään nyt mekin. Tehdään nyt mekin. Sä toi kamera, mä rupeen ajaa. Mutta ei. Suuri jännitys mulla on ainakin, että päästäänkö me hakemaan sitä autoa tänne. Niin. Tää on Audi. Sä vaan ilmoittaa, että sillä on moottori tallella. What do you think about our supercar? Very nice. Very good. Nippusiteitä. Niin varmaan muuta tarvita. Koko pussia on kalliin. No ei me nyt koko bussia välttämättä käytetä, mutta se voisi ottaa koko bussin, niin ne ei sitten leviällään se siellä kaikki. No on hyvin. Tai onko meillä akkukaapeleita? Ei meillä varmaan oo. Ei ne oo akkukaapelit. Ei, mutta mulla näytetään tämmöstä lakkoa. Kyllä se on lähteekään. Otin näitä kaapelit. Kaikki sillä. Niin mitä? Sieltä lähtee kattelemaan Lapualle tuulimyllyjä vai? Joo, juuri näin. No, mä näen takas sisälle, mä laitoin sen lukkoon. Mikä se juupa meni? Mä voisin kyllä syödä semmonen leipäni sieltä repusta. Mennään ne sellille höyrymakkaralle sitten. Ota sitä tuplaa. Ja tyytyväinen, että loppumaan. Ei kun höyrymakkara. Ei kun mä otan tupladoa. Ai nyt jää, ei! Ei mitään pärjätä. Eikä. No ei taida. Paljon kai tavaraa. Ei pidä tänään ole mitään. Vienis pois. Nyt kun aloitetaan juuluvekin. Tää vaan rapisee hyvin tää mun leipä. Voi kestää vaan vähän aikaa, niin ja tulee julki. Se on ihan normaali. We are filming YouTube video, do you wanna part of it? Kauheen nälkä. No mulla. Sama vika. Me mennään sellille syömään. Mulla on vaan laskuja. Joo, ota sä. Firman piikki. Firman piikki. Raapiiko se vähän? Hää? Ai tuolta isontia. Aivan oikein. Se on ovi aivan halpa. Raapiiko se oikeesti nuon lujaa? Joo. Ei. Kyllä se vähän raapii. Vähän. Aja sä hetken aikaa. Aina kun pitää jarruttaa. Mä en edes paljon raavi. Oi. Tänään keekapassa. Otetaan kattella. Mitä me nyt kattellaan? No niin, menkää pihalle sinne. Red Bullin sininen. Ota vähän Red Bull Glow. Mä peruutan vähän valot paremmin nähdään. Tässä kuvaa tuolta vähän laajaa sieltä. Unbelievable. Tää on vähän pimeää. En nyt kyllä näe, mutta anna mennä. Saa käännä niitä valoja, sieltä saa säädettyä niitä vähän. Ei saatana. Ei kun sieltä saa vähän ylöspäin käännettyä, jos on tarvii. Siinä on se rullu. Mulla on vähän suuntaan. Joo, kääntyy mutta vähän enemmän. Suuntaan vähän kato ylöspäin. Näytä kyllä nää niinku yhtään mitään. Tosta. Kamera, filmi päällä. Mulla on ojasta, niin saa hyvä kontenttia. Nyt ajata tätä heti! Mutta hei, sähkö, me lasit. Ei muuten oo täällä takana. Tää on ihan old school veivin lasi. Pakuus, jos kuulee jättää pakkaus. Tää menee hyvin.
Ei vitsi, nyt tulee mutka. Ollaan nyt Shell. No siis sun kelle käsijarru? Niin mä tein sitten semmonen röyhkeä käsijarruluisu siihen. Yhtään kun tää luisuu. Ihan pulkkana tänne saatana. Mene. Uudestaan. Enää se yhtään. Kasvoja. Ei se oo Ei tapahdu mitään, kun painat Astar kaupattiin. Onko meillä auto endurance? Meillä on auto endurance. Ja mikkäs mukaan sen kunniaksi kuin höyrymakkarat. Mä esittelen ensin kato herkkupelin. Tämmönen, näin ostettiin vähän endurance-peliksi. Jumalauta, siinä on sähkölasikki. Ja toimii. Onko sähkösäätö sun peiliksi? Oo. No sähkösäätö. Tää on muuten ihan samanlainen mikä äitillä oli silloin joskus. Tai ei. Shoutout äitille. Äitillä oli vaan Farmari Astra, mutta. Ja penkillä. Ei. No, pistetään ne vähän tulppaa pakoputkeen. Pam pam pam. Sytkästä sai. No niin mennään. Mitä? Vuosi 97 vai? Joo, 97. Vittu meni läheltä. Mitä se nyt teki? Sammutti kun sammutti. Amatööri. Hyvin se etenee noilla nastattomilla nastoilla. Täällä on aivan sellaiset speksailut käynnissä. Meidän rallimobiiliin. Joko ne hajotti se. Mennään kyselemään. Todennäköisesti sun keskellä. Joo, mennään kyselemään mielipiteitä. Jahas! Sä joit sen sitten siihen. No ei. Pitäis sä ajat tänne halliin sisään. Joo. Tiellä. Se on tiellä. Hankiko mun jarrut vai? Ei, ne ei. Mä uskon. Merkistä. Luulen, että ei oo. Ei oo Ei oo mun jarrut. Ei oo mun. Heikki on vlogaaja. Joo, mä oon Mr. Cameraman. Mä oon valomies. Joo. Vähän hikoilee. Täällä löytyy tämmönen oive. Meidän kuule ensimmäisenä jo vain päästään painepesua tuonne. Mahtava 1,6. Vittu on ainakin nestettä. Se on niinku täynnä vissiin. Se on ihan täynnä. Ihan reilu. No joo. Joo. Vaihtuuko sinne joku akun jo vaan? Onko hyvä Excel? On. Täällä oikeesti. Aivan priima. Käy vähän kokeile kuule perkaa. Käy vähän kokeile. Pitäis vähän takaperin runkiin tohon, että saa videolle hyvä. No niin, nyt saadaan... Olikohan se lähellä sitä Mersua sinne? Oli lähellä. Joo. Ei mennyt muuta kuin luin läheltä. Hei, semmonen vaattelin siinä kun mä otan tavoin. Ei voi. Semmonen nopea vinkkivitonen, että siellä ei oo renkaita. Ei oo renkaita. Ei oo sitä pidon pito. Sitä kun lähdet näin, niin menee 140 paikalla. No niin, ja tästä lähtee tyypit päälle. Pakki 1.
öljypainevalo. No ei se varmaan niin vakavaa oo. No varmaan kun se meinas sammua vai. Niin joo, varmaan joo. Vähän muuten... Onko takajarrut vähän jumis? Oho, vähän kevyesti. Meinaa niiata kun lähtee eteenpäin. Sen näkee kyllä heti. Kuvaa moottoria voi pestä. Mitä se teki? Tuleeko tästä liikaa hyvä kun pojat nyt pesee tuolla? Tulee vähän liian hyvä. Ei näin rakenneta kilpaa-autoa. Ei tosiaan. En tiedä, mut oli 180 tuossa suorella vauhtia. Hirvittikö yhtään? Ei mikään. Kyllä siinä ihan hyvin oli, vähän huono käsijarru oli, mutta muuta. Kirittää vähän vaan. Niin, on se vähän jumiski. On se vähän jumiski. Mut eikö tää on hyvin tarjoa? Kyllä aika hyvin on veto ja nelosellakin tutiin vielä. Sulla oli 180. Noniin. On muuten sitten niinku on peli. En tiedä, mutta tää on kyllä niin paskainen kyllä tää auto, että... Aina pitää näkyä persi. Sillä tää penkit lähtee sitten. Flavors Lavadin Flower 80 kilo teko. 2 vuotta. Lähtiis tää täältä Älä sitä tulijaa. Kyllä tulijaa. Enkä. Niin. Katsotaan kaikki. Puhu. En tiedä, onko kukaan näin innokkaasti purkittaa. Opel. Opel on pop. Täällä on niin puuauto, hakeauto ja sora-auto. Ja auto. Anna 10 lenkki mulle. Ota nyt nää pois. Suutu jo! Minne nyt? Sä jo venaat siinä. Vedät nyt. Ovesta läpi. Ei se nyt Nämä kaikki helvettiin nämä ja... Ei sitä oteta, se on meidän jarrumaa. Ei, mutta ei tää on meidän jarruvalo, vitun idiootti. Pali. Hyvän kuntoon takalla. Noniin. Hei, jos on tarvetta, myydään. Ei oo kyllä ikin missään autossa näin helppo vaihtaa takavalta. 2 tämmöstä valkoista muovijuttua auki. Mun perus on kans tolla. Mun se on sellainen vasta. No. Sehän lähtee. Hei, me mennään valkoisella teipillä. Ja nämä sivukassit, nämä vedetään näin, on meidän numerot näkyvät. Vedetään niinku jokkiksi. Tää on valkoinen laatikko. Valkoisella teipillä, kun nämä laskee. Miksi sä haluat sitä teippiä joka paikkaan laittaa? No se on helppo. Vedä se, saat vetää ton muovin irti siitä. Vedä nyt hei. Vedä. Vedä ehjänä. En mä tiedä mihin on ne. Varssi se johto hei, älä sitä... Hei, nämä talteen, nämä on kalliita. Oli se hyvä, että ostettiin 200 astra, niin sä oot nuot. Mitä tarvitaan sitten heittää? Se sen irti, ne on jarruvaru. No ei se jarruvaru tästä lähde irti. Vai lähde. Eipä lähde. Eikö lähtihän se? Lähtikö Annikki tästä? Mä putsaan tän, sitä varten mä otin irti. Se takaisin kiinni. Mikä siinä on ne kauan kiinni? Koska ne kisat oli. Täällä vittu tehdään. Vaikka päästä kokeilee, reenaamaan. Sä voisit ruveta näitä repiä jo irti. Miten ne pojat ottaa vieläkin takapekkeen? Haluatko sä nyt sen vai? Mikä siinä on niin vaikea? Mitä jos sinne tonne ujuttaa? Kato varmaan. No, kato mitä kai se meni. Noniin, mikä siinä oli niin vaikea? Eikö se heti tullut sellaisen on täällä? No en mä tiedä. Ihan YouTubesta ruvesi tulee musiikkia. Onks se joku köyhää vai? Häh?
loppu akku, mutta sehän ei tarkoita sitä, etteikö täällä olisi tapahtunut mitään. Täällähän on tapahtunut vaikka ja mitä. Siinä on numerot kyljessä, numero takakontissa, myös joku muija takakontissa. Sitten on helvetinmoiset ilmanottoaukot. Mitä nää on umpioitteen tilalle muoveja. Leikköjä tulee tuolla, jos voisin zoomata tonne. Tätä sitten viikolla ensimmäisessä lähdössä tätä. Ei muuta, ei oo. No, täällä on numeroita. Sisusta on melkein riisuttu oikeastaan. No en mä tiedä. Kyllä täältä varmaan kaikki tarvittavaa on otettu pois. Aika lailla. Sitten siinä on noista vanhoista kiskoista tehtiin, sopi niinku nenäpäähän hirveelle kiikarit ja niin päin pois, niin tohon noin, niin se tulee penkki. Siinä on vähän osakasaa. Kato, aamulla täällä on melkein kato valmis. Oho. Ihan tyyliä. Sitten vähän niinku päivä näkyy läpi. Kato, pääsee ilman tänne. No. On hieno. On aivan uskomaton. Joo. No joo. Tämmönen tää nyt ois. Tää laajakuva on kyllä hyvä. Näyttää ihan jo siltä. Joo. Ja mä kuvaan tätä Red Bull-tölkkiä tässä niin ne on ihan saman näköinen. Niin on ne kuusiokolot ja ne. On tossa katolla. No annatko ne mulle? Tarviks ne? Annan ne mulle. Laitetaan meidän tykkipeliin vähän Aivan se pari. parempaa ruoria. Olisi hauskinta, että tuo ratin keskiö maksaa enemmän kuin tämä autopäivä. Se on vähän yli 1/4. Ja penkki on varmaan 5 kertaa yhtä kallis kuin tämä. Joo. Mutta on ainakin mukava ajella. Tästä on kyllä hyvät näistä härissä. Voidaan sitten jättää tuo konepellin musta sitten. Se ei kalliin seinään millään. Joten kun kaikki muut on ihan rutusta tässä autossa, mutta konepelli jos säilyy ihan jännä. Säästäkää sitten se. Sitä ei saa koloa. No niin, ja nyt tikkupaikki. No mutta sulla on onneksi siellä se apuviiva millä tehdään. Tuo on kyllä hieno nuo nimet tossa. No. Tää putsataan autoista, tää yritetään... Tais laitoiksi se jo? Se on hänessä. No. Mitäs Heikki touhaa täällä? Heikki ei ole sanomaan, että mitä Täällä on jengät tässä päässä, kun ei tää heittää. Koita toista pulttia siihen. No se oli kyllä mun kankea, kun se tuli poiskin sieltä. No, ei oo aika... Niin, mitä? Oi voi. Täällä laitetaan vähän lubrikanttia väliin. Fabrikantti, ilman. Tuo vähän HHS sieltä. Siellä on yhdessä pinnapultissa jengät Ei oo. Hop. Miksi sä Heikki vesi? Se pitää antaa hetken aikaa kuivaa siinä. Hei, mutta hei. Onko sulla joku... Se tarvitsee varmaan hioa vähän katsoa sitä. Ei sit. Se jää muuten sormiista hyvin kiinni. Niin mä tiedän. Noniin, anna soittaa. Ja pelaa. Huomattiin tos, että meidän ykköstykki vähän vuotaa polttoainetta, niin katseltiin vaan, että suuttimen juuresta se vuotaa, niin täällä oli... No, tarkentaako se? Suuttimessa pieni halkee. Niin, lyötiin vähän uutta raseosaa ja
Pistettiin, missä se on tuo? Uusi polttoainesuodatin. Minkälainen luulis nyt perkaavan? Jännittää niin paljon. Mä oon tullut tänne pelkän kontsan takia. Sitten kanakolla. Hyvinkin. Millä fiiliksillä? Oikein rallimeininkiä. Oikein uusi kierros siinä. On. Saatana kun nuo sutii nuo takaveot. No niin, heti meni peili. Tuli saatana toinen Opeli oo. Se on se ekotykki. Saatana kun aloin höllimään liikaa siinä ekas sikanessa. Tää puskee sitten ihan helvetisti täällä notkamutkalla. Joo, kyllä täällä käsijarru pelaa. Nyt tulee kohdalla katsoa tästä sisälukkaa ihan mennäänkin. No sieltä. Mene! Varo pyörä! Varo! Me ulos! Atitale! Olemassa kuusus jo. Sika. Jaha, sieltä tultiin jo. Häh? Johto vaan irti. Kyllä sen saa. Yllätyin itse. Missä se on? Niin. Oho. Saada kiristettyä noita vöitä. Kuka on vetänyt kaksinkerroin tänne? No ei saa. Saako ne kireillä tuolla takaa? Ei saa enemmän. Tässä pärjää. Ei mutta... No niin. Että kun tulo on hyvin. Omega veti tekee. Oi, nyt pyörii joku. Me. Ohi nyt. Missä tää pakki on? Täällä on... No täällä on jumissa. Eikö toi Primera pyörähti tohon noin ja toi on nyt tuo välissä toi korolle? Ei jumalauta.
No toi iso korve, se pyöräsi tohon eteen ja nyt toi Corolla on tuo väli. Toi Kanervala on tossa vieressä vittu. Sitten nuuskan pois huulesta. Tuo on kyllä kiva suma tuli tohon noin. Nyt se nosti sen piikeille vaan tästä vittu. Joo. No niin. Mikäs tässä nyt piti tehdä? Sitten mennä tonne johonkin päin. Vissiin saa ajaa. Jes, mikäs toi oli toi punakeltainen lippu? Oliko se et on liukasta? Morjesta! Mutta se ei kyllä yhtään pito. Muuten tähän ok, se täskää ei. Mutta kun kyllä sen saa siihen käsiäisroa kun vähän niin se menee, saa siihen sisälle, mutta ajaa on vaan. Tuleeko sisällekin tehdä? Anna pieni siihen. Mene sisälle. No siinä sisällä vaan. Oho! Tuossa vähän rooveri. Mä ostan ton pin. Niin komia puolta edessä. Me lähdetään tästä aamulla. Tosta noin. Ahaa! Kattokaa mä tuun tää jo. Kyllä saatu vähän vauhtia tää aamulla. No voin mä pienen hörpyn ottaa. Mulla on siellä autossa vissyy. Hei tänne IP. Sillain on kiinni, että ne pystyy. Meitä ampuu toinen. Kato jo. Mikä mulla pyörii? Missä tää takaliippari menee pois päältä? No mä ajattelin vaan, että kun tää kun ääni kuuluu koko ajan vähän. Niinku pyöris joku. Vähän tämmönen jouskippoikin kun
Paljon kiitoksia. Minulle maistuu. Mitkä määrät hän ahmi?